Hyvä Ravis. Hieno poika. Hieno. Nyt se juoksee paljon paremman näköisesti. Joo, se menee suoraan. Hyvä. Hieno poika. Hyvä. Hyvä. Näissä vähän lujempaakin mennä. Hyvä. Hieno poika. Nyt alkaa lumi lentää. Hyvä. Ja vähän paakut lentää koppoon. Silloin kun Lela ajaa, niin silloin kun pidetään turpa kiinni, niin siinä ei vaan ne puhuu, että menet lampaat suussa. Sieltä lentää niinku tosi iso, kun se on niin kova vauhti, niin sehän lentää niinku vaikka se hiittikärry ja pressu, niin se on tosi lähelle persettä. Niin jostain sieltä välistä se lentää. Hyvä. Se on kyllä niin suora tuosta asti. Tää on sellainen höntsä. Joo. Höntsävauhti. Hyvä Ravis.